Strixin otteluennakko Valtteri Hämäläinen keskiviikkona ehkä kevään odotetuin kamppailu. Vimperin veto saapuu Kouvolaan. Minkälaista ottelua on tästä kärkikamppailusta luvassa? Joo, Vimperi tosiaan tulee nyt keskiviikkona ja tuossa joku aika sitten käytiin siellä saaressa pelaamassa ja silloin pelattiin ihan hyvälaatuista ulkopeliä ja sisäpelissä oli vähän silloin takkua ja lähdetään sitä nyt siitä petraamaan. Teillä nyt kaksi aika tärkeää voittoa alla. Viimeksi haitte Joensuusta pisteet. Tällä hetkellä tuntuu, että peli kulkee aika mukavasti, varsinkin ulkopelin osalta. Joo, Joensuussa pelattiin ehjä hyvä peli ja saatiin siihen hyvin nostettua sisäpelinkin tasoa omalle tasolle. Ja oltiin pelin päällä koko ajan, peli-ilme oli kauttaaltaan hyvää ja ne teemat, mitä haluttiin pelissä toteutua, niin ne onnistui kyllä hienosti. Vimperin veto sarjakärjessä pelannut vakuuttavaa peliä. Siellä on kopparipaikalla varmasti kuumat oltavat keskiviikkona myöskin. Niin miten estetään, että Vimperi pääsee myllyttämään? No kyllä se pitkälti meidän pitää pitää se hyvä ulkopeli edelleen kasassa, mitä ollaan tähän asti hyvin onnistuttu pitämään. Ja sitten vaan sisällä saada riittävästi tilannetta ja uskoa sen omaa tekemiseen, niin kyllä me ihan omalla pelillä pystytään hyvin ollaan voitoskin. Kolmannes pelattu runkosarjasta, miten omaa peliä tällä hetkellä kuvailisit? No joo, sillä oli hyvä, että on tuossa paljon tullut onnistumisia ulkona, sisällä vielä vähän hakee, mutta kyllä kaikille on aikansa ja paikkansa, että ei tässä nyt sen kanssa olla niin kuin jäniksen selässä. Että. Mutta olen ihan kohtuu tyytyväinen, että toisaalta aina löytyy parannettavaa kaikista osa-alueista ja niitä tässä kehitellään joka päivä paremmaksi. Minkälaiset odotukset keskiviikon yleisön suhteen? Lämmin keli tulossa ja kärkikamppailu. No joo, kyllä mä nyt ainakin itse henkilökohtaisesti odotan, että on paljon yleisöä katsomassa, että nyt on luvattu hyvää keliä ja saadaan kova vastustaja tänne Kouvolaan ja tärkeitä pisteitä jaossa kummallekin joukkueelle. Ja niistä halutaan totta kai se kolme tänne jättää, niin tai tarvitaan kyllä yleisön apua siinä ja haluan itse, että on suuri joukko ihmisiä lehtereillä.